No niin, käydään vähän matsia tässä läpi. Veikkausliiga matsi. Toivottavasti toistaiseksi viimeinen täällä Karjakentällä päättyy. TPS:n 2-0, niin kuin hyvin tiedätte. Mutta käydään vähän vaan valmentajien ajatuksia tässä läpi. Ja jos alkaa aloita sinä vähän kuin analyysi. Joo, toivottavasti oli viimeinen kerta Karjakentä. Edellinen oli vuonna 1992, ykkösdivisioonaa. En muista tuosta, eikä pyytää, että mulla oli siellä. Onneksi olko Vaasalle nälkäisempi, parempi joukkue voitti. Toivottavasti meidän pojat sai nyt päänsä ja jalkansa pois testareilla, ilmeisesti ne oli siellä vielä. Ja eipä sitten omalle tasolle, perussyötö, aika heikkoa, reagoiminen, olimme jäljensä koko ajan, lyhyesti näin. No, Pete jatka siitä oma. Tietysti kun minä pidempi tauko, niin aina miettii coachina, että kuinka tästä lähtee taas käyntiin. Ja hyvinhän se lähti minuutin jälkeen, hyvä alku. Ja alku oli hyvä ja pelattiin hyvin siinä alussa. Sitten Ilves otti homma haltuun vähäksi aikaa, piti palloa ja painoi meitä alaspäin. Ja puolustettiin enemmän ja saatiin pidettyä se johtotilanne. Ja sitten toinen puoli aika oli sitten vähän katkonaista, rikkonaista mun mielestä ja vähän taistelua enemmän. Ja osoitettiin taas, että pystytään siihenkin peliin tällä kentällä ja tälläkin kertaa. Ja se oikeastaan, mistä mä oon tietysti eniten ehkä ylpeä tällä hetkellä, niin on se, että tietysti Ilveksellä hyvä kokenut ryhmä mun mielestä, puolustuslinja ja maalivahti ja muita kokeneita tosi paljon. Ja meillä oli paljon nuoria pelaajia avauksissa tänään, niin antaa uskoa joukkueelle ja omaan tekemiseen. Ja siitä mä oon erityisen iloinen ja osoittaa, että vaikka meidän kapteeni oli tänään penkillä, niin joukkue hoiti. Ja mä toivon, että tästä jatkossa tulee meille lisää energiaa. Okei, mitä sanot teillä tiedotusvälineillä kysymyksiin? Missä menee vähän, saa kirjoitettua nämä nopeat kommentit. Yhdellä sormella on vähän hyvästä. Joo. Kiitos. Nauhuri on. Ei välttä neuvot, ei tältä tehdä niin. Mikä on Koskimaan tilanne siis? Hyvä. Ei mitään. Mutta miksi hän on penkillä? No meillä on nyt tällä hetkellä pitkästä aikaa 18 pelaajaa käytettävissä ja kilpailu pelipaikoista ja pelejä on paljon kesän aikana. Ja se on tärkeää meille, että pystytään käyttämäänkin pelaajia, että jos käy jossain vaiheessa niin, että tarvitaan, niin pelaajalla on pelituntumaa yllä. Ja sitten näiden 18 pelaajan lisäksi, niin toivon mukaan tuossa nyt Veli Lampi tulee mukaan seuraavaan peliin. Sitten jos Sebastian Strandvallin paperit on kunnossa, niin meillä on 20 pelaajaa rosterissa. Niin hyvä tilanne joukkueessa, kilpailu pelipaikoista. Tämä osoitti sen, että meillä valmentajilta pystytään käyttämään. Mikä se Sevan lupatilanne nyt on? Onko se mitään valoa missään päin? Valoa on ollut koko ajan, mutta katsotaan sitten, milloin valo tulee täällä. Se on virallisessa valossa. Joo, ootko tyytyväinen puolustukseen tietysti, mutta entäs keskikenttä? No, sanotaanko, että siinä oli muutama lyhyt jakso, kun pelattiin ihan hyvin, mutta ne jäi oikeastaan siihen. Et keskityttiin ehkä enemmän tänään puolustuspelaamiseen ja nopeisiin hyökkäyksiin. Ja, siinäkin on tekemistä, että aina kun peli ei kulje, niin sitten me saadaan lisää työstettävää ja matskua siitä nyt huomiseksi, että mitä meidän pitää taas parantaa ja näin. Kuinka paljon tuohon vaikuttaa sitten se kenttä? No en mä tiedä, kyllä Ilveskin pystyy ihan hyvin pelaamaan Rockstarilla, ettei se samalla lailla kaikki pystyy täällä pelaamaan, ettei se. Ei se pelitaso nouse korkein, kun ei pomppaa. Saatana maali, mutta saa mennäkin aivoperäiseksi alkuperäiseksi, kun pallo pomppii niin sattuu. Näin mikä se vaikuttaa, että sen takia meidän pitää pahatella yhdessä. Mä voin lohduttaa, se on ollut paljon pahempi. En mä voi kesä. På svenska, men ni får alltså, hur ska man säga, ni fick ett tidigt ledningsmål, Kara ändå av att kontrollera, sen 2-0. Blev det just alltså att det blev lite tråkigt för att ni kunde kontrollera ändå ganska lätt? Ja, och det blir det också att folk pratar om vårt passningsspel och så vidare. Och det kan finnas en tanke med den också, att det är inte alltid att vi vill anfalla hela tiden och ge bort den. Att om vi kan hålla i bollen så gör det inte Ilves mål. Det är det som vissa gånger har
försökt. Någon gång har vi någon annan målsättning med att hålla i bollen. Till exempel att flytta på motståndarna så att vi kan öppna spelet. Ja. Och det funkar ju bra. Nå jo, om du tycker det så. Jag är tränare och jag tycker att det inte var så fint. Men att, nej, nej, fint var det. Och sen och en poäng där ändå, att vi fick 3 poäng så viktigt säkert för ett ungt lag också att få poängen och lite som ro i arbetet, att man inte hela tiden behöver titta neråt så mycket. Mm. Och det som vi behöver nu är en vinst på måndag för att ha en ännu större ro för fortsättningen. Så. Yes. Men du är inte missnöjd med insatsen? Alltså spelmässigt? Ja, nu är jag missnöjd med vårt spel med boll och den biten. Att vi inte lyckas bättre. Ilves pressade oss lite högre i första och sen i andra så fick de längre anfall så då är det lättare att pressa oss också. Vi kom inte riktigt ur de situationerna. Mm. Vi skulle kunna göra igen, borde inte säga flera mål där i andra halvlek med rätt beslut när vi kom ut därifrån för vi hade ganska många killar där uppe. Så. Men, det är sådär. Okej. Okay. Kiitos. Kiitos. Kiitos.